Viisuissa. Ja meidän seuraavat vieraat oli myös finaalissa Euroviisuissa, sillä nyt meillä on Skype yhteydessä Blind Channelin Joel ja Niko. Moro! Moi! Me ollaan ihan finaalissa. Missä te menette tällä hetkellä näin kauniissa kesämaisemissa? Täällä näkyy puuta ja vihreitä siellä taustalla. Siis me tultiin Ouluun pariksi päiväksi rauhoittua ja no ryyppäämiseksi se sitten meni, mutta... Ja me vähän kevennetään meidän olotilaa, tai oikeastaan, mä en tiedä, onko se keventämistä, mutta me otetaan vähän vaihdetta vapaalle ehkä silleen kaiken ton media ja muun hässäkän jälkeen. Me tultiin käymään Oulussa, siis huomennapa me liikahdetaan Helsinkiin ja maanantaina jatkuu työt, että tehtiin tossa semmonen levysoppari, niin pitäisi levykin tehdä se. Semmonen pikku projekti tuli sieltä. Euroviisuista on nyt. Euroviisuista on nyt pari viikkoa kulunut jätket, niin ootteko tehty nyt jäsentelemään jos sitä kaikkea, mitä tässä on tapahtunut? Mitä kaikkea hienoa te saavutitte tuolla teidän Euroviisu-esityksellä ja osallistumisella tähän kilpailuun? Ei rehellisesti sanottuna vielä, koska se on niin tuore. Sitten on 2 viikkoa siitä finaalista nyt, niin vieläkin on silleen niin pihalla siitä, että kuinka paljon ja kuinka isosti me periaatteessa niin kuin lyötiin läpi silleen ihan Euroopan tasolla tossa, että me saatiin niin kuin satoi tuhansia seuraajia somessa ja noin Spotify-kuuntelijat 10-kertaista ja kaikki. Et niinku, tosi paljon jäsenneltävää sen kaiken kanssa, mutta sitten samalla tieto siitä, että me saatiin nimenomaan iso kansainvälinen levydiili ja niinku, tehtiin periaatteessa unelmista totta monella mittarilla. Toki meillä on duuni edessä vielä, mutta... Ja se vähän jatkuu tässä koko ajan. Et se ajatus oli ehkä, että loppuisi tuohon koko Euroviisuspunkti ohi, niin... Sitten se on vaan jatkunut sen jälkeen, että striimit kasvaa ja kukaan, että tuntuu, että nyt se vasta oikeasti tavoittaa tuolla maailmalla jengiä se biisi. Mun piti tehdä silleen kyllä, että kävin sit mökillä, missä mä siellä ei ollut sähköjä eikä internetiä ja vesikin tuli kaivosta, niin mä olin 3 päivää siellä ja piti vähän miettiä, että mitä tuli tehtyä ja sitten nyt takas hommiin. Kävit siellä kaivossa pesemässä punaisen keskisormesta poijasia. Teidän biisi on rikkonut kaikki ennätyksiä, levytyssopimus on taskussa ja levyattilaisuus tekee. Teillä on myös pari keikkaa tulossa. Mä katsoin, että ne on heti mennyt kans sold outtiin. Miten te treenaatte noihin keikkoihin? Meidän pitäisi alkaa live-treenaa ensi viikon jälkeen. Meillä ei ole siis treenistä vielä, että jos joku katsoo tätä, jolla on treenikämppä, niin Blind Channelit mielellään vuokraa. Siis tää on true story, meillä ei ole treenistä. Kyllä me varmaan keksitään joku kyllä me jotain keksitään. Autotalliin perä. Hei, hyvä. Tässä oli tämmönen live-ilmoitus, eli jos on treenistä siellä vapaana, niin tässä olisi pari kaveria ja pari muutakin tulee mukana, jotka tarvitsis treenikämppää. Sisäsiistää rokkareita. Niko ja Joel, ihanaa, että saatiin Blind Channel myös käymään meidän etäfestareilla YleXPopissa.